Tää vaate kutittaa. Snake, miten menee? Voinko mä ottaa tän puvun pois? Ihan sama, mutta se on kyllä vitun makee. Terve, Solid Snake! Oh my god, ihkopeipä haluan jyystää sua. Oi, enpä olisi uskonut, että Snake yrittää iskeä minua. Noni, turpa kiinni. Mä menen nyt tähän helikopteriin. Hei Snake, rupee siiviskelemään. Okei. Kuka jättää jälkiä? No mitä vittua, en tuota odottanut. Perkele. Snake, Snake, Snake! Nyt se turpa kiinni. Sori pomo, mä luulen, että Snake kuoli. Ei edes hikoiluttanut. Vittu, tapoin koiran hikoilemalla. Tervehdys Snake, muistatko sinä vielä minua? Liquid. Ei, kun Miller, sun vanha kaveri. Olitko sinä Snake Revengeissa? Ei Snake, etkö sinä muista? Miksi taustalla kuuluu helikopteri? Se on minun maha, olen nälkäinen. Nälkäinen madoista. Ei, nälkäinen sanoista. Suski. Voi jumalauta, kyllä mä nyt tiedän, miten tikapuut toimii. Jeesus sentään. Anteeksi, hemmo. Kiitti Jeesus. Ei mitään. Siisti. Hei, väännät sä paska? No totta helvetissä. Noniin, kerro kaikki Metal Gearista. Tiedätkö siitä? Tän pelin nimi on vittu Metal Gear Solid. Yeah. Voi kyllä. Niin tosiaan, ne tekee uutta Metal Gearia ja kaikkea siistiä. Mä annoin niille salasanat ja puhuin. Tiedätkö miltä tuntuu, kun ripuli valuu ulos pyllystä? Se tuntuu niin hyvälle. No hyi. Toi Nekru sai just sydänkohtauksen. En tiedä mitä tapahtui. Miten vaan, Metal Gear merilohottis. Se on mun veljen tytär! Panisin sitä silti. Ulos sieltä, luuseri! Turpa kiihottis. Varmistin on päällä. Sulla on aloittelijan silmät. Ne on piilarit! Turpa kiihuora. Älä vittu soita koko ajan. Onks toi sun? Se on sun setä. Joo, se on hintti. Älä vittu seiso siinä. Ammu. Sä vittu syöt mun aseen! Ai niin. Nyt lähdetään. Mä menen Eltä. Kato mun pefaa. Okei. Makeeta. Minusta tulee peepestus. Näinkö minä näkyjä? Sinä tykkäät pojista. Näetkö sinä mieleeni? On. Vittu. Mikä se oli? Tämä ase on maailman paras. Ai. Tästä saadaan loistava käännekohta jatko-osia ajatellen. Mitä helvettiä? Eihän meistä tapeltu. Toinen sydänkohtaus. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? No vittu ihan niin kuin sä et tietäs. Ja nyt lähden. Hei, mitä pitää tehdä? Kuinka otan Meryliin yhteyttä? Ai niin. Nää, sat hottis. Mitä vittua mun pitää oikein tehdä? Kato Merylin numero CD-kotelon takakannesta. Ai, miten tommosen voi tietää? Connell kertoo sen. Oh hups. Mitä? Mä tapoin sen.